Kansan tahto toteutuu. Itse mietin, että missä lautamiehet on tässä kaikessa. Tervetuloa jälleen ATK-raportin pariin. Kyseessähän on IT-oikeuden yhdistyksen ATK-kästin kuukausittainen ajankohtaiskatsaus ja jutustelu IT-oikeuteen enemmän tai vähemmän liittyvistä asioista. Normaaleista ATK-kästin jaksoista, joita ei ole muuten kauheasti ilmestynyt sen jälkeen, kun ATK-raportti aloitettiin, mutta putkessa ei siitä. On. Niin normaaleista ATK-kästin jaksoista poiketen keskustelua käydään lähinnä IT-oikeuden yhdistyksen hallituksen jäsenten kesken. Tällä kertaa täällä Rocherin podcast-studiossa ovat allekirjoittanut, eli Teemu Oksanen, päivisin Head of Technology Law ja viimeisimpänä lisäyksenä Global Legal AI Innovation Lead EYllä. Ja lisäksi sitten pääasiallinen tehtävä on tietysti IT-oikeuden yhdistyksen hallituksen puheenjohtajan toiminen. Kyllä, nyt on monia hattuja päässä kerralla. Ei sisällä saa käyttää hattuja. Hyvä. Sitten mukana täällä Jasinen Jasu Ouarab, johtava ohjelmistokehittäjä IT-konsultointiyhtiö DZBitillä. Yes, ja viimeisenä ja titteleistä vähäisimpänä Jalmari Männistä ja päivisin olen Rocher-asiantoimessa teknologiajuristi. Mites iltasi? No iltasi sitten tietysti IT-oikeuden yhdistyksen hallituksen jäsen. Aivan, just näin. Pelastan viattomia kaduilla. Kyllä. Tämä jakso on äänitetty perjantaina 8. marraskuuta 2024. Eli tänään on Billy Join 70-vuotis syntymäpäivä. Onnittelut Billille ja niille, jotka eivät Billyä tunne. Hän oli siis yksi Sun Microsystemsin perustajista ja on muun muassa kirjoittanut internetliikennöinnin perustana olevan TCP/IP-protokollapinon Unix-toteutuksen vuonna 1982, eli häntä saamme kiittää siitä, että tämäkin ATK-käst singahtaa raketin lailla internetin syvistä syövereistä sinunkin päätelaitteellesi. Kiitos Billy. Kiitos Billy. Joo. Mutta mennään itse aiheisiin. Joo. Jalmari. Pitkästä aikaa on EUT:lta tullut tietokoneohjelmistojen tekijänoikeussuojan arviointia. Ja tämä on aika harvinaista herkkua, jos näin voidaan sanoa, niin pitää sukeltaa niin kuin siihen, että mitäs itse asiassa niin kuin tietokoneohjelmien tekijänoikeussuoja tarkoittaa. No, tietokoneohjelmathan on, kuten varmasti kanssa istujat täällä tietää, niin tietokoneohjelmat on tekstiä. Ne on siis tekstiä, jotka tietokone tulkitsee ja näin toteuttaa. Ja koska ne on tekstiä, niin on tehty aikaisemmin Euroopassa laajemmin ja itse asiassa vielä hassusti Suomessa sitä ennen valinta, että tietokoneohjelmia suojataan tekijän oikeuden alla kirjallisina teoksina. Ja totta kai tarkoittaa sitten sitä, että koska tekijänoikeus on lähtökohtaisesti kielto-oikeus, niin kukaan muu kuin kellä on siihen lupa ei saa siis tätä kirjallista teosta muuttaa, luovuttaa tai kopioida tai asettaa yleisölle saataviin. No, tietokoneohjelmat on siitä vähän hankala tekijänoikeuden kohde, että kun tekijänoikeus on niin hyvin perinteisesti koskenut nimenomaan kirjallisia teoksia sen perinteisessä merkityksessä, eli kirjoja, näytelmiä ja näin edelleen, niin koska tietokoneohjelmat on olemassa lähestulkoon yksinomaan digitaalisina teoksina, niin se tarkoittaa, että kun lähtökohtaisesti käytät mitä tahansa tietokoneohjelmaa tai hallinnoit sitä, niin sä teet siitä niin kuin lukemattomia kopioita ja teet itse asiassa jonkinmoisia muokkauksia sen sisältöön. Eli tällaisia asioita, jotka niin kuin ei normaalisti tekijänoikeuden alla oleville kirjallisille teoksille olisi sallittuja. No, tämän seurauksena, ja EUT, tai ei EUT, vaan siis EUn ohjelmisto- ja tietokoneohjelmadirektiivin seurauksena, tietokoneohjelmilla on vähän niin kuin erityislaatuinen asema näin niin kuin tekijänoikeuden suojan alla. Ja se tarkoittaa esimerkiksi sitten niin kuin sitä, että tietokoneohjelmien varsinaista niin kuin suojaa saa vain se osa tietokoneohjelmasta, joka osoittaa sen tekijän niin kuin luovuutta. Eli jos vaikka tietokoneohjelma on niin sanotusti 100 riviä, niin tästä vain esimerkiksi 20 riviä on varsinaisesti niin kuin tekijänoikeudellinen teos, kun sitten loput 80 on teknisesti välttämättömiä funktioita, eivätkä tällöin ilmennä oikein niin kuin kenenkään luovuutta varsinaisesti. No, nyt sitten EUT:n kysymyksenä oli, että onko tietokoneohjelman muuttujan sisältö, eli siis kun tietokoneohjelmassa on jokin muuttuja, esimerkiksi että mikä on vaikka jonkun ikä, jota lasketaan,
niin silloin tämä iän luku, eli vaikka jos ikä on 8, niin onko tämä 8 semmoinen asia, joka kuuluu tämän tekijänoikeuden suojaan? Kyseessähän oli siis Sony Entertainment Europein aloittama kanne Datel Systemsia vastaan, tai Datel Design and Development Ltd. Ja vastaan siltä osin, että Datel oli tehnyt ohjelmiston, joka asennettiin Sonyn PSP-käsikonsolille, ja se muutti sieltä tiettyjä asioita siitä, että miten videopelejä pelattiin tällä käsikonsolilla. Ja se nimenomaan teki nämä muutokset siellä sen konsolin välimuistissa, eli myös joku voisi sanoa työmuistiksi olevaan niin kuin muistirajaukseen, jossa siis niille lukijoille, jotka eivät ole tietokonenörttejä, kuten allekirjoittanut, niin se on siis sellainen paikka tietokoneessa, jossa kun se tekee jotain aktiivisesti, kun se prosessoi jotain, kun se suorittaa jotain ohjelmaa, niin käytännössä kaikki silloin välittömästi tarvittavat asiat tallennetaan sinne. Eli jos vaikka katselet verkkosivustoa, niin se verkkosivuston sisältö hyvin todennäköisesti tallennetaan silloin tänne välimuistiin, eli RAMiin. Niin kysymys oli, että kun nyt tänne RAMiin on tallennettu tiettyjä asioita niistä videopeleistä, kuten vaikka esimerkiksi, että kuinka monta kertaa auto voi boostata tai kuinka monta tasoa sinun hahmollasi on, niin jos itse asiassa muutatkin tätä lukua, joka on vaikka, että et olekaan 2-tason putkimies, vaan olet 10-tason putkimies, niin onko tässä kyse nyt niin kuin luvattomasta muokkauksesta? Ja ennen kuin mennään keskusteluun, niin vastaushan tässä oli, että se ei ollut luvatonta muokkaamista. Tämä yksittäinen luku, tämä hyvin yksinkertainen data, ei ollut sellaista luovaa osaa tietokoneohjelmasta, joka olisi nauttinut tekijänoikeuden suojaa. Onko sinulla, Jasu, johtavana ohjelmistokehittäjänä tästä jotain ajatuksia? Kyllä, ajatuksia on paljon ja on samaa mieltä. Eli eihän se niin kuin, mietitään ensinnäkin, että mikä on muuttuja, niin muuttuja on jokin arvo, jolle annetaan toinen arvo. Eli nyt niin kuin vielä, jos tuodaan lähemmäs niin kuin ymmärrettävyyttä, niin muuttujalla on nimi ja muuttujalla on joku arvo. Ja se, että mikä se arvo tavallaan on, niin se on täysin ohjelmojen päätettävissä. Se voi olla numero, se voi olla jonkinlainen merkkijono, eli siis tekstiä käytännössä. Se voi olla käytännössä mitä tahansa. Okei, ohjelmistokielestä tietysti riippuen, mutta noin lähtökohtaisesti niin muuttujan arvo voi olla aivan mitä tahansa. Eli mä katson itse tätä vähän niin kuin kyseessä olisi tällainen kirja tai mikä tahansa muu niin kuin väline tietyn tiedon tallentamiseen. Eli se, että sulla on niin kuin tällainen notebookki, mikä on niin kuin tyhjä, ja sit sä kirjoitat sinne jotain, niin se kysymys siitä, että onko se sisältö tekijänoikeuden alainen, niin se riippuu nimenomaisesti siitä sisällöstä. Se, että se on vaan muuttuja, sille on annettu joku arvo, niin se ei niin kuin itsessään tee siitä mitenkään sellaista tekijänoikeuden alaista. Niin siis kyseessä on siis perinteistä teoskynnyksen arviointia varmaankin tältä osin. Siis ensimmäinen kysymys heräsi niin kuin ehkä just siitä, että miten Sony niin kuin perusteli, siis oletettavasti Sony perusteli, tai yritti perustella, että se muuttujan sisältö olisi siis teos, saisi tekijänoikeus suojaa, mistä tämä niin kuin homma lähti liikkeelle? No, tarina tai tuomioistuimen päätös ei tätä niin kuin hirveästi kerro, mutta siis Sony lähti oletettavasti argumentoimaan sitä niin, että koska tämä muuttuja tai muuttujan arvo huolimatta siitä, että mihin se oltiin tallennettu, niin oli kuitenkin niin kuin, sinänsä niin kuin olennainen osa sitä, että miten se koko ohjelmisto, eli tässä tapauksessa videopeli, toimi ja nimenomaan se, että nämä arvot kuitenkin, se, että voiko putkimies hypätä 2 vai 3 kertaa, niin nämä on niin kuin hyvin olennaisia valintoja, joita sen ohjelmiston tekijä on tehnyt.
Kyllä, mutta sitten me palataan niinku taas siihen, että tekijänoikeus sikäli kun se tulee kyseeseen nimenomaan vieläpä tietokoneohjelmien osalta, niin sehän suojaa sitä kirjallista esittämistapaa. Ideaa se ei suojaa niin kuin se ei ole jonkun tietokoneen ohjelman toiminnallisuuden suojaa, vaan se suojaa nimenomaan sitä niin kuin kirjallista lähdekoodimuotoista tekstiä. Niin mun on niin kuin vaikea jotenkin hahmottaa niin kuin tätä argumenttia. Mä niin kuin sinänsä on samaa mieltä kuin Jasu, että toki jossain tilanteessa varmaan se niin kuin muuttujan arvo voi hyvinkin olla siis niin kuin teos itsessään, jos se niin kuin osoittaa niin kuin tekijänsä luovaa työtä tai luovan työn tulosta. Mutta ehkä tämmöinen, jos otetaan tämmöinen, niin kuin, miten mä sanoisin, perusmuuttuja, semmoinen tyypillinen muuttuja, mikä on, niin sillä on ehkä juuri lukuarvo tai sillä on niin kuin joku merkkijono tai jotain vastaavaa. Se on niin kuin ehkä tyypillisesti tämmöinen tapa säilyttää jotain tietoa, mitä tarvitaan sen niin kuin ohjelman suorittamiseen. Mutta niin mä ehkä lähtisin niin kuin jotenkin, tämä ei ole niin kuin oikeudellinen arvio, mutta mä lähtisin, niin kuin, kun tämmöinen asia tulisi mulle pöydälle, että saako tämä tekijäoikeussuojaa, niin mun niin kuin ehkä lähtökohtainen olettama olisi kyllä se, että jos kyse on niin kuin muuttujasta, niin se ei varmaan niin kuin lähtökohtaisesti itsenäistä suojaa saa, ellei ole syytä, niin kuin, ellei joku niin kuin jollain tavalla osoita, että itse asiassa tässä on niin kuin teos. Mutta jos joku tuo sulle tyhjän kirjan, tai sanotaan, ei tyhjää kirjaa, vaan jos joku tuo sulle kirjan, niin kun on kirjoittanut muistiinpanoja, ei siis mikään tällainen niin kuin valmis kirja, vaan enemmän notebook-tyyppinen, niin kysyy sulta, että no saanko tämä nyt tekijänoikeusta, niin mikä sun vastaus siihen on? Se riippuu varmaan vähän siitä sen kirjan sisällöstä. Tässä täytyy siis nimenomaan, ja nyt vähän niin kuin keskustelua takaisin, että mä niin kuin sinänsä rakastan tuota kirjaesimerkkiä, mutta mä haluan alleviivata se, että tietokoneohjelma on niin kuin hyvin erilainen tekijänoikeuden kohde kuin tavallinen kirja, koska luonnollisesti kirjassahan voi lukea niin kuin pieruvitsejä 20 niin kuin sivua. Mitkä voi sinänsä olla ihan täysin teoksia. Ja kunhan ne on luovia, niin ne on teoksia, mutta koska kuitenkin niin kuin tietokoneohjelmassa sulla on kuitenkin, niin kuin, jotta se ohjelma toimii, sulla on rajallinen määrä. Tai jos me ajatellaan, että normaalisti kirjan kirjoittamisessa sulla on niin kuin aakkoset, ja pointti on vaan se, että sä asetat niinku kirjaimia toisessa perään ja siitä tulee jotain luovaa. Niin tietokoneohjelmassa sulla on niinku hyvin rajatumpi määrä niitä valintoja, että mitä sä niinku sinänsä siinä voit tehdä. Ja nimenomaan niinku se, tai nimenomaan, että millä merkeillä, millä funktioilla sä niinku kuvaat sitä, että mitä niin kuin eri tilanteissa tapahtuu. Ja juuri tämä niin kuin on se syy, että miksi vain se tietty luova osa, jossa sä näitä valintoja käytät, saa sitä suojaa. Ja tämä oli niin kuin nyt se ero, mitä tuomioistuin niin kuin halusi alleviivata, on niin kuin se, että jos niin kuin tämmöinen muutos tähän muuttujan arvoon, muuttujan sisältöön, ei itse asiassa johtanut muutokseen siinä selkeästi suojatussa osassa, eli lähdekoodissa, niin silloin tavallaan niin kuin helppona johtopäätöksenä voidaan ajatella, että itse asiassa kiellettyä muutosta ei ole silloinkaan tapahtunut. Mun ehkä oma ongelma tämän tuomion kanssa on se, että kun tässä ensimmäistä kertaa ikinä EUT ottaa kantaa nimenomaan tällaisiin niin kuin muuttujien sisällön suojaan, niin, ja tämä on nimenomaan ehkä kitinä vain niin kuin nimenomaan siitä, että miten tuomio on kirjoitettu, on niin kuin se, että tuomioistuin otti ehkä aika vahvan kannan, etenkin viitatessaan julkisasiamiehen mielipiteeseen, joka nyt ei tietenkään sinänsä sido tuomioistuimen ratkaisua, mutta koska nimenomaan viittaus tähän tehtiin, niin aika vahva kanta otettiin siihen, että nimenomaan muuttujien sisältö ei voisi saada tekijänoikeussuojaa. Ja nyt, kuten tässä äsken niin kuin puhuttiin, niin kuitenkin teoriassa voidaan tunnistaa sellaisia tilanteita, jossa esimerkiksi muuttujen sisältö voisi hyvinkin olla Sonyn argumentin mukaan olla
tällainen niin kuin luova osuus sitä. Jos sinne muuttujaan on vaikkapa näytelmän käsikirjoitus tallennettu, niin kyllähän se voi saada niin kuin sinänsä suojaa. Siis totta kai. Voihan se tavallaan se muuttujen arvo, sehän voi olla vaikka joku algoritmi tai joku muu funktio, joka niin kuin nauttii suojaa, mutta tässä tapauksessa, kun se ilmeisesti oli hyvin yksinkertaisesti. Numero, että kuinka monta kertaa voit boostata, vai mikä tässä, se oli? Siis kuinka monta kertaa auto voi mennä vähän kovempaa. Niin, mutta siis niinku, tässä ei ole ehkä sitä uniikkia. Ei, mutta tässä päästään siihen, että tässä tilanteessa se on niinku hyvin selkeää. Joo. Mutta se oikeudellinen sääntö, mitä sitten siitä johtaa, niin ei voi olla se, että muuttujen arvo ei varmaan by default. Ei varmaan olekaan. Mä luulen, mä en ole nyt niinku, perinteinen, en ole sitä tapausta lukenut, voin mielelläni kommentoida asiaa, niin mä luulen, että tämä ei ole ehkä niin kuin siinä mielessä tämmöinen niin kuin landmark case-tyyppinen, että tämä itse asiassa on hyvinkin perinteinen tekijänoikeusratkaisu, jossa todetaan yksinkertaisesti, että jos joku asia ei ylitä teoskynnystä, niin se ei saa tekijäoikeudellista suojaa. Tässä nyt se sattui vaan olemaan kyseessä muuttuja, ja he pääsivät ottaa niin kuin tietyllä tavalla siihen kantaa, mutta eihän he ota siihen, mä en tiedä, ei kai siellä sanottu, että muuttuja ei sinänsä ikinä voisi saada suojaa, jos sen sisältö olisi siis teos. Ei siis, tietenkään noin suoraa linjausta niin ei tehty. Ja kuten alleviivasin, niin ongelma on ehkä just siten, että miten tuomioistuin ratkaisu on kirjoitettu, ja etenkin julkisasiamiehen mielipide niin kuin tältä osin. Että sinänsä nyt kun kuitenkin pointtina on se, että kommentoidaan tätä niin kuin konseptia ensimmäistä kertaa suoraan, niin silloin tavallaan on myös merkitystä siitä, että millä perusteella sä myös sitä itse konseptia kuvailet, eikä pelkästään niin kuin sitä, että miten ne faktat tässä tilanteessa menee. Mutta se, mitä tästä niin kuin ihan oikeasti voi saada niin kuin irti, on juuri se arviointi, että missä tilanteessa esimerkiksi niin kuin toinen ohjelmisto, kun se muokkaa jotain tällaista muuttujaa, joka sinänsä voidaan niin kuin hyvinkin lukea niin kuin toisen ohjelmiston osaksi, niin milloin se itse asiassa muodostaa tekijänoikeusrikkomuksen. Ja nyt selkeä sääntö on, että se ei muodosta tekijänoikeusrikkomusta silloin, kun se ei muokkaa suoraan sen lähdekoodia tai ohjelmistokoodia, tai ei tee muita tällaisia muutoksia, jotka johtavat tällaisiin muutoksiin. Niin, ja se on taas ihan niin kuin olennainen sääntö. Kyllä, ja tämähän on iso markkina, tällaisia tavallaan, no tässä kontekstissa kyse oli vähän ehkä tämmöisestä cheat, sovelluksesta, että voi vähän huijata peliä ja näitähän on paljon myös sit, niin jos mietitään jotain pelejä ja muita, missä on tällaisia niin modeja ja kaikenlaisia. Ai että mä muistan sen ajanpuolisen semmoinen kasetti, kun Nintendo, sen vanhaan Nintendoon, kun laittoi sen kasetin, niin siihen sai semmoisen lisäosan, minkä pystyi laittamaan siihen sen kasetin ja sen siis Nintendo-konsolin väliin. Ai että, muistuu lapsuus. Siis tää on ihan sama homma. Mulla ei sellaista ollut, mutta kaverilla oli todella kade. Sä et huijaa. Joo, ei. Joo. Mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. Joo. Mennään vähän pehmeämpään kovan juridiikan maailmasta käytännön maailmaan. Ja sanotko, että niinku, tietokoneohjelmien tekijänoikeuksien kanssa puuhailevat juristit eivät olisi käytännöllisiä? Todella käytännöllisiä. Mutta mennään geneettisiin tietoihin. Mä en tiedä, onko teillä tuttua tällainen firma kuin 23andMe? Kyllä. Sieltä. Ei ole tuttua. All right. Kohta on, kyllä, juuri näin. Eli tällainen jenkkiläinen 23andMe-firma tuottaa DNA-testausta ja tällaista geneettisten tietojen sekvensointia ja matchaamista, vähän tällaista sukukartoitusta ja muuta. Eli tilaat paketin, saat sellaisen pumpulipuikon, vähän sipaset sisäposkea ja lähetät takaisin jenkkeihin ja ne analysoi sitten, että mitä kaikkea löytyy sieltä geneettisestä tiedosta. Ja 23andMe tosiaan oli listattuna New Yorkin pörssissä. Itse asiassa on edelleenkin, välttivät D-listauksen tuossa juuri viime viikolla. Mutta käytännössä firma on ihan konkurssikypsä. On kompuroinut tapahtumasta toiseen ja muun muassa koko hallitus irtisanoutui sen jälkeen, kun kieltäytyivät toimitusjohtajan ostotarjouksesta. Treidas yhdessä vaiheessa $320 per osake ja toimitusjohtaja tarjosi 40 senttiä per osake. Voi olla vähän jotain clueta siihen, että miksi hallitus ei tätä hyväksynyt. No joka tapauksessa päästään siihen, että
heillä on 15 miljoonan ihmisen geneettiset tiedot, jotka on siis tehnyt tämän DNA-testin. Ja nyt kun on niin kuin konkurssikypsänä käytännössä, niin kysymys on se, että mitä näille geneettisille tiedoille tapahtuu. Ja mä itse luin tästä ja mä mietin, että no mut eihän sillä ole mitään väliä, että kyllähän niin kuin GDPR, EU asiakkaat ainakin suojaa, mutta suojaako? Eli tavallaan nyt on kyse siitä, että heillä on se geneettinen data, siellä on varmaan isoin tällainen yksittäinen assetti, mitä myydä. Muuten ei niin kuin ole oikeastaan. Ja kuka tahansa, joka tarjoaa isoimman summan, niin näin niin kuin teoriassa, nyt näin ei ole vielä käynyt, mutta tämä on vähän tällaista, että kuka sen nyt sitten ostaa, saa pääsyn tähän dataan. Ja miten niin kuin se, että GDPR-sakot, tällaiset, tai sakot, seuraamusmaksut, niin mitäs jos on konkurssikypsä firma ja ne ei vaan vastaa näihin. Mutta näinhän siinä vastaamossakin kävi, että eipä kyllä, siinä kauheasti niin kuin siinä vaiheessa, kun firmassa ei ole enää röhmylää, millä niitä sakkoja tai seuraamusmaksuja tai vahingonkorvauksiakaan enää maksaa, niin eipä siinä sitten mitään. Toisaalta siis kyllähän GDPR niin kuin mun käsittääkseni tämmöisessäkin, että jos joku nyt ostaisi sitten tämän niin kuin assettina tämän geenisekvenssikannan, joka siis epäilemättä on henkilötietoa, niin kyllähän GDPR sinänsä suojaa sitä edelleen, koska kai se niin kuin käyttötarkoitus, sidonnaisuus ikään kuin siirtyy sille niin kuin siirron saajalle. Ja siis tässä on niin kuin hyvä alleviivata se, että kyse ei ole niin kuin mistä tahansa henkilötiedosta, vaan kyse on niin kuin nimenomaan erityisestä henkilötietoluokasta, johon tämmöinen niin kuin geneettinen tieto kuuluu. Ja siis luonnollisesti sitä koskee niin kuin korotettu huolellisuusvaatimus etenkin sellaisessa tai siinä arvioinnissa, että onko käsittelyperustetta enää. Ja 23andMetä en ole ikinä käyttänyt, osaksi sen takia, että firmalla on ollut paljon tietomurtoja, mutta aivan siis, jos nyt joku sen firman ostaa, niin ainakin näiden eurooppalaisten henkilötietokategorioiden osalta varmasti sitten niin kuin joudutaan arvioimaan se, että jatkuuko tämä käsittelyperuste ollenkaan. Ja jos se on esimerkiksi ollut, niin kuin, no suostumuksella se nyt varmaan ei jatku, mutta siis jos se nyt on esimerkiksi ollut sopimuspalvelujen käyttämisestä, niin sittenhän niin kuin luonnollinen kysymys on se, että irtisanooko nämä henkilöt sen sopimuksen, koska tässä päästään taas sitten siihen, että millä tavalla esimerkiksi niin kuin kuluttajan suoja tulee esiin tällaisessa tilanteessa, jossa palvelu esimerkiksi vaihtaa tarjoajaa. Et se ymmärtääkseni on sellainen tilanne, jossa lähtökohtaisesti kuluttajille annetaan lain mukaan mahdollisuus irtisanoa palvelu. Ja näin myös sitten, jos palvelun mukaan käsitellään henkilötietoja, niin sitten loppuu se henkilötietojen käsittelykin. Kyllä, näinhän tietysti ideaalitapauksessa. Sitten Jenkkejä tämä ei auta. Mutta tämä on erittäin hyvä teema, koska kuitenkin niin kuin iso osa niin kuin tällaisten yritysten yrityskaupoista, jossa kuitenkin se pääassetti on X määrä henkilötietoja, X määrä näitä asiakkuuksia, jolloin se niin kuin valtaosa siitä myöskin arvosta, mistä sinä siinä maksat, on sitten nämä henkilötiedot, että saat ne itsellesi tarkoitusta tai toista varten. Niin tässä päästäänkin niin kuin just siihen tilanteeseen, että millä perusteella niitä niin kuin edes voidaan siirtää. Ja no, sanottakoon, että siinä on niin kuin hyvin olennaisia kysymyksiä, että miten just vaikka joku, se on ihan sama kuin sä arvioisit, että miten asiakkuudet jatkuu, tai miten niin kuin tämä käsittelyperuste jatkuu yrityskauppatilanteessa. Niin se on. Niitä tässä vielä, jos sattuisi tulee konkurssi, niin sitten tulee tietysti niin kuin insolvenssi-oikeudelliset asiat, että se ei ole enää ihan ehkä puhtaasti yrityskauppaa, mutta nyt mennään sitten sellaiseen tematiikkaan, joka ei ole sitten enää yhtään niin kuin omalla tontilla niin sanotusti. Joo. Kyllä, mutta se niin kuin tosiaan se pointti siitä, että on sellaisia, että ne, että sä menetät sun pankkitietosi, kirjautumistietosi, sillä on väliä, ne voi korjata, tai siis korvata, mutta se, että menetät niin kuin sen otteen sun omaan geneettiseen tietoon ja sun sukulaisten tietoihin, koska ne on tavallaan sitä osittaista samaa, niin se on kyllä, niin kuin, siihen ei lainsäädäntö tavallaan, niin kuin, se ei pelasta siinä vaiheessa, että ehkä niin kuin,
tarinan opetus on se, että kannattaa miettiä niin kuin 2 kertaan ennen kuin näitä lähtee tällaisille private for profit -yrityksille antamaan. Kyllä. Jos se haisee jollekin, niin se varmaan on sitä. Juuri näin. Jostain se raha tehdään, että jos et suoraan maksa, niin olet tuote. Juuri näin. Hyvä. Mennään 3. aiheeseen. Mennään takaisin niin kuin hyvinkin juridiikkaan ja vielä ehkä sellaiseen niin kuin nyanssiasioihin. Ei ole varmaan niin kuin Hesarissa toitoteltu, vaan tämä on kyllä niin kuin vahvasti tämmöisten niin kuin teknologiajuristinörttien tiedossa oleva asia, mutta luonnos tekoälyasetuksen, tai tekoälysäädöksen, mutta mä sanon sitä asetukseksi, koska asetushan se on. Luonnos tekoälyasetuksen kansalliseksi voimaan saattamiseksi on vihdoin tullut ulos, eli ei vielä varsinainen hallituksen esitys, mutta hallituksen esityksen luonnos on lähtenyt lausuntokierrokselle. Ja keneltä on kysytty lausuntoja? Muun muassa IT-oikeuden yhdistykseltä. No niin. Mistä tämä on tullut meille tieto, että tämä luonnos on tullut julki? Jo. Sinänsähän siis kuka tahansa siihen saa toki niin kuin vastata, että jos joku innostuu tämän podcastin perusteella, niin menkää, mikä se on, lausuntopalvelu.fi taitaa olla se osoite, mistä se löytyy. Mutta siis kun kyseessä on siis asetus, eli ei vaadi sinänsä niin kuin kansallista voimaan saattamista voimaan tullakseen, niin miksi nyt sitten on tämmöinen kansallinen voimaansaattamistyöryhmä ollut käynnissä, niin se liittyy tietysti ennen kaikkea siihen, että nyt on tarvetta määrittää kansalliset Suomessa toimivat viranomaiset ja niiden tehtävät päivittää niin, että siltä osin kuin he tulevat tekoälyasetuksen noudattamista valvomaan. Ja niin kuin vähän tuossa aiemmissa jaksoissa jo ounasteltiin, niin Suomi valitsi tämmöisen vastaavan tyyppisen ajatuskehikon kuin NIS 2 osalta. Eli jos on jo joku tämmöinen sektorikohtainen markkinavalvontaviranomainen, niin se tulee sitten myös valvomaan tekoälyasetuksen noudattamista oman toimialansa toimijoiden osalta. Eli meille tekoälyasetusta tulee valvomaan käytännössä Turvallisuus- ja kemikaalivirasto TUKES, Tulli, Liikenne- ja viestintävirasto Traficom, työsuojeluviranomaiset, joita on ilmeisestikin käsittääkseni sosiaali- ja terveysministeriö sekä aluehallintovirastojen työsuojelun vastuualueet. Sen lisäksi lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskus Fimea, Energiavirasto, Etelä-Savon ELY-keskus, ei muut ELY-keskukset, mutta Etelä-Savon ELY-keskus, Finanssivalvonta, sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontavirasto Valvira sekä kaikista hienoin Kelan valtuutetut. Onko siis jotkut, jotka tätä nyt ei valvo? Niin. Niin kai se menee. Siis lisäksi niiltä osin, kun tämmöistä selkeätä sektoriviranomaista ei ole, niin viranomaisena tulee olemaan ennen muuta tietosuojavaltuutettu. Tästä käytiin keskustelua tuossa keväällä, että kyllä, onko se hyvä valinta vai ei, mutta valinta nyt osui sitten tietosuojavaltuutettuun. Tietosuojavaltuutettu tulee siis valvomaan esimerkiksi biometristen tunnisteiden ja luottokelpoisuusarviointien osalta. Se on aika luonnollisestikin tuon tyyppiset asiat jopa niin kuin taitaa niin kuin aika hyvin soveltua siihen niin kuin tietosuojavaltuutetun pirtaan niin sanotusti. Mutta he tulevat vastaamaan myös muun muassa varhaiskasvatuksen ja koulutuksen alasta, työelämä- ja rekryasioista, muuttoliikkeen turvapaikka-asioiden rajavalvonnan alasta sekä oikeudenhoidosta ja demokraattisista prosesseista sekä sitten kielletyistä tekoälyjärjestelmistä. Avoimuusvelvoitteiden valvonta, eli siltä osin kun pitää niin kuin lähinnä siis ilmoittaa, että tekoäly on käytetty, niin niiden valvonta menee liikenne- ja viestintävirasto eli Traficomille, ja sinne tulee myös tämmöinen, kun meillä on monta viranomaista, niin sinne tulee sitten tämmöinen keskitetty yhdyspiste viranomaisille, tietynlainen koordinointirooli. Toi on kyllä jännä jako, niin että sä erottelet nuo avoimuusvelvoitteet kaikista muista velvoitteista. Niin, no, mutta siihen piti joku valvontaviranomainen siihenkin varmaan määrätä. Niin, kunhan vaan alleviivaa, että se on jännä, että sulla on niin kuin TSV, tosi monessa asiassa. No, mutta tämähän tulee siihen, koska avoimuusvelvoitteethan liittyy niin kuin lähinnä siihen matalan riskin luokkaan, jossa ei sinänsä ole sit niin kuin hirveän paljon niin kuin muita velvoitteita, niin sen takia se on niin kuin siellä erikseen. Noin muut viranomaisethan koskee nyt käytännössä niin kuin korkean riskin tekoälyjärjestelmiä. Sen lisäksi seuraamusmaksuista on määritelty niin, että käytännössä kukin markkinavalvontaviranomainen, heillä olisi toimivalta asettaa seuraamusmaksuja oman
valvottava piirin osalta, pois lukien, niin kuin hallituksen esitysluonnoksessa sanotaan, rangaistusluontoiset seuraamusmaksut, jotka on määritetty, että ne ovat yli 300 000 euron seuraamusmaksut ovat rangaistusluonteisia, ja ne vahvistettaisiin sitten markkinavalvontaviranomaisen esityksestä erillisessä seuraamusmaksulautakunnassa. No, mitä mieltä tästä ollaan? Jos saan heti aloittaa itse, ja niinhän aloitan. Siis monimutkainen tästä järjestelmästä tulee. Ei siitä niin kuin päästä mihinkään. Mä oon siis periaatteessa sitä mieltä, että tämä on niin kuin tietyllä tavalla ihan järkevä ratkaisu, koska niin kuin siltä osin, kun sulla on joku valvontaviranomainen, jolla saattaa olla jo sit se kyberturvallisuuden valvonta tulevan kyberturvallisuuslain alla, niin sitten jollain tavalla mä jo ymmärrän, että sinne tulee esimerkiksi tekoälyasiat tulee sitten sille samalle viranomaiselle valvottavaksi. Mutta onhan tässä nyt siis niin kuin myös semmoisia niin kuin hiukan outoja tilanteita, esimerkiksi siitä osin, kun kyse on tekoälyjärjestelmistä, joita käytetään siis niin kuin tämmöisten välttämättömien julkisten etuuksien ja palvelujen niin kuin niihin liittyviin tekoälyjärjestelmiin, niin siellä tulee olemaan 3 eri viranomaista. Siellä tulee olemaan finanssivalvonta, siellä tulee olemaan Fimea ja siellä tulee olemaan Kelan valtuutetut, riippuen vähän, että kuka niitä käy. Ja siis niin kuin haluan korostaa myös Kelan valtuutettuja, jos kukaan ei ole kuullut, mikä viranomainen on Kelan valtuutetut, en minäkään ollut muistanut, mutta otin sen verran selvää, että Kelan valtuutetut ovat siis käytännössä eduskunnan valitsemat 12 kansanedustajaa, jotka tähän mennessä, heidän tehtävä on lähinnä ollut niin kuin valita kai Kelan hallitus ja tilintarkastajat, vahvistaa tilinpäätös ja antaa vuosittain kertomus toiminnastaan eduskunnalle, niin nyt tämä 12 kansanedustajan konklaavi, varmasti viisaita ovat kaikki, niin tulevat valvomaan Kelan sitä, että Kela noudattaa tekoälyasetusta, niin tämä kuulostaa nyt mun mielestä vaan jännältä ratkaisulta. Kansan tahto toteutuu. Itse mietin, että missä lautamiehet on tässä kaikessa. Kyllä. Ja sitten toisaalta sitten niin kuin tämmöisten lelujen, joihin sisältyy tekoälyä, ja jos ne ovat siis suuren riskin luokkaa, niin valvojana tulevat olevaan Tukes ja Tulli yhdessä, Tukes ja Tulli yhdessä. Ei ole kauhean paljon tarkemmin määritelty sitä kai, että miten siellä saattoi olla, mutta en päässyt ehkä lukemaan siihen asti. Mutta siis toisaalta luonnoksen perusteluissa sanotaan, että Tulli on sanonut jo suoraan, että heillä ei ole edellytyksiä ottaa myöskään tämmöisiä uusia tehtäviä vastaan. Ja vielä niin kuin sen lisäksi niin viranomaisten lausunnoista näkee, että kun mietitään, että paljonko tähän tarvitaan nyt resursseja, niin kaikki sanoo, että kun me ei oikein tiedetä, mitä meidän pitää tehdä, niin ei me osata niin arvioida resurssejakaan. Ja talousarviovaikutuksista sanottiin, että tämä, niin kuin, kyllähän tämä varmaan jotain tulee maksamaan, mutta kukaan ei tiedä paljonko se maksaa, mutta rahaa ei joka tapauksessa ole. Niin tämä vaikuttaa siis niin kuin jotenkin kaikin puolin sellaiselta, että tämähän menee nyt täysin putkeen tämä tekoälyasetuksen niin kuin launchi. Niin, tässä päästään, aivan satavarmasti sanonut tämän saman asian ennenkin, mutta koska tekoälyasetuksessa on kuitenkin paljon niin kuin sellaista asiaa, joka niin kuin, tai kun uskoisin, että kun valvot tekoälyjärjestelmän niin kuin toimeenpanemista tai niin kuin sen toimintaa, niin siinä on myös niin kuin aika paljon sellaista, mikä on niin kuin ihan sama, että mikä se sektori sillä tekoälyllä niin kuin on. Ja sitten sulla on niin kuin se kohtuullinen tai pieni osa, just että mihin vaikka se Kelan valtuutettu niin kuin pystyy antamaan se oma inputtinsa. Niin kyllähän tämä tuntuu niin kuin aika mulla on tosi kova luotto, että niiltä 12 kansanedustajalta, en nyt not naming any names, niin sieltä varmaan tulee todella hyviä ja syväluotaavia katsauksia tästä aiheesta. Joo. Niin, koska kuitenkin niin kuin näiden valvontaviranomaisten, niin kuin, siis sulla on niin kuin tekoälyjärjestelmän niin kuin toimeenpanijana ja maahantuojana ja näin, niin sulla on velvoitteet aktiivisesti ilmoittaa omasta toiminnastasi ja laatia nämä dokumentaatiot ja näin, mutta siis me elettäisiin kuitenkin niin kuin ihan pääpensassa, jos me ei ajateltaisi, että näiden valvontaviranomaisten ei pitäisi olla myöskään niin kuin tosi aktiivisia omassa toiminnassaan. Ja jos sä olet niin kuin kansanedustaja, josta on myös ollut hyvin paljon viime aikoina julkista keskustelua, että heilläkin ei niin kuin tunnit meinaa riittää, niin koetapa sitten niin kuin ruveta pläräämään läpi niin kuin jotain teknistä dokumentaatiota, niin, että onko tämä nyt niin kuin oikein tehty. Just näin. Ja siis joka tapauksessa niin veikkaan, että Etelä-Savon ELY-keskuksella ja vaikkapa finanssivalvonnalla on jossain määrin niin kuin erilaiset resurssit ja muut kyvykkyydet niin kuin lähteä tätä valvomaan.
jännittävä nähdä, sanotaanko näin. Ja kyllä mulle ihan rehellisesti, niin kun hallituksen esitystä luki, niin no, tämä on pakko saattaa voimaan, ei nyt niin kuin mitään mahda. Monta mitolaisia on siltä osin jo kaatunut, mutta niin kuin pakko sanoa se, että jotenkin tuli Mario Draghin raportti mieleen, että säädelläänkö tässä nyt niin kuin vaan itseämme hengiltä, koska tätä asiaa pitää säädellä. Ja mä en sano sitä, etteikö tekoälyä pitäisi säädellä, sitä aivan varmasti pitää säädellä, mutta me ollaan tehty niin kuin aikamoinen sääntely, tämmöinen niin kuin häkkyrä, ja kukaan ei nyt oikeasti tunnu tietävän, että miten tätä tullaan oikeasti toimimaan. Kaksi pointtia tuosta niin etenkin tästä sääntelyhäkkyrästä. Että tekoälyasetus on siitä mielestä niin kuin hyvin mielenkiintoinen, että siinä asetetaan myös niin kuin valvovalle viranomaiselle, etenkin niin kuin komissiolle, aika paljon niin kuin valtaa itse antaa tätä sitovaa ohjeistusta, joka määrittää sitä, että noudatatko. Niin, tämä on niin kuin osa juttu tässä vähän niin kuin, tässä mun niin kuin tuomiopäivän maalailussa. Ja sitten toinen vähän kevyempi pointti on justiinsa toi, että kaikki yli 300 000 euron seuraamusmaksut on rangaistusluonteisia. Ja tässä on niin kuin pakko huomioida se, että tekoälyasetuksessa on samanlainen mekanismi kuin GDPR:ssä, eli sakon määrä lasketaan lähtökohtaisesti niin kuin organisaation liikevaihdon mukaan, joka totta kai tarkoittaa sitä, että isommalle organisaatiolle tulee isommat seuraamusmaksut, noin niin kuin by default. Paljonko Kelan liikevaihtoa? Just asking. Niin, mutta tässä päästään niin kuin siihen jännään pointtiin, että mitkä rangaistus- tai seuraamusmaksut on rangaistusluonteisia ja mitkä ei, koska helposti ajattelisi, että ne kaikki on, koska sä määräät jonkun maksamaan siitä, että ne ei ole tehnyt asioita oikein. Ja B on se, että ihan yhtä hyvin pienet toimijat voi saada näitä rangaistusluonteisia maksuja kuin isotkin toimijat. Tässä nyt tuntuu, että tämä raja tässä on asetettu kyllä vähän niin kuin oudosti. Itse asiassa tohon nopea kysymys Teemulle, koska Teemu on varmasti käynyt tämän sanalta läpi tämän esityksen. Niin On muuten, mitähän se oli taas, 175 sivua. Että mä näin sen nivaskan ja sun highlightit siinä. Eikö siellä ollut exclusion, että niin kun käytännössä julkistoimijat ei voi saada näitä rangaistusseuraamuksia? Nyt en muista. Olisi pitänyt katsoa, mutta mä en nyt ihan rehellisesti muista. Okay. Kävisi järkeä. Niin, mun mielestä, siis mä jotenkin etäisesti muistan, että... Mutta siis ollaan me käyty keskustelua, kun siis tietosuoja-asetuksen osaltahan Suomessa päätettiin, että julkiset toimijat eivät voi saada näitä seuraamusmaksuja. Mutta sitähän on kritisoitu nyt aika vahvasti ja sitä ollaan on käyty keskustelua, että se tulisi ulottaa myös julkisiin toimijoihin. Niin itse asiassa pitää sanoa, että toi on jäänyt tarkistamatta vielä tässä kohtaa. Joo. Tai ei jäänyt mieleen. En yllättyisi, jos olisi. Juuri näin. Tässä on meidän pääaiheet. Oliko meillä jotain? Onhan tässä tapahtunut paljon muutakin mielenkiintoista. No Kyllä. Täällä on Suomen hallituksen kanta Sesamiin, eli siis niille, jotka eivät tosiaan ole seuranneet viimeistä 3-4 jaksoa, niin ollaan vähän päivitelty, että mitä kuuluu tähän EUn SESAM, eli niin kuin Child Sex Abuse Material-säädöksen sääntelyyritykseen. Ja viime jaksolla taisi olla, että Unkari oli tehnyt kompromissiesityksen, ja Suomen hallitus oli kannattanut tätä. Kompromissiesityksen, joka oli käytännössä tämänhetkisillä niin kuin tiedoilla ja taidoilla käytännössä mahdotonta toteuttaa myöskin. Kompromissiesitys siinä, että se oli entistä mahdottomampi aikaisemmin. Mutta Unkari tosiaan oli tehnyt siitä kompromissiesityksen, Suomen hallitus sitä kannatti. Nyt asia on käynyt valiokunnissa, on käynyt hallintovaliokunnassa ja juuri tänään perustuslakivaliokunta antoi lausunnon asiasta. Kyllä, ja tuomiohan on se, että yksikään valiokunta ei tätä asetusta kannata, eli vaikka hallitus tätä kannattaa ja valiokunnissa lähtökohtaisesti niin hallituspuolueilla on määräävä asema, niin valiokunnat eivät tätä kannata. Ja ei ole 1 tai 2, vaan useampi valiokunta. Ja nyt ollaankin mielenkiintoisessa tilanteessa, että mitä tapahtuu. Kyllä. Mä luin tänään vielä sen perustuslakivaliokunnan lausunnon asiasta, ja nyt kun kelataan vähän niin kuin taaksepäin, niin perustuslakiahan muutettiin vuonna 2018, kun hyväksyttiin nämä tiedustelulait, niin nimenomaan tämän niin kuin yksityiselämän suojaa koskevaa
pykälää. Ja samalla kun sinne lisättiin tämä niin sotilaallinen toiminta tai niin kuin muu yhteiskuntaa niin kuin vakavasti uhkaava turvallisuustilanne ikään kuin rajoitusperusteeksi, niin samalla hallitus ehdotti tällöin, että tämä rajoitusperuste koskee rikosten tutkintaa, otettaisiin muotoon rikosten torjunta. Ja perusteli sitä sillä, että tämähän ei muuta mitään, koska tämä on samasta asiasta kyse, mikä oli hyvin mielenkiintoinen näkemys, koska rikosten torjuntahan kuitenkin on aika eri asia kuin rikosten tutkinta. Rikosten tutkinta tapahtuu sen jälkeen, kun epäilty rikos on jo niin kuin tapahtunut, kun taas niin kuin rikosten torjunta kattaa myös tietenkin tämän niin kuin ennakollisen toiminnan. Ja vähän vähemmän yllättäen perustuslakivaliokunta silloin torppasi tämän muutoksen, ja vakiintunut tulkinta oli ja on edelleen, että niin kuin tämän yksityiselämän suojan rajoituksilta edellytetään vähintään konkreettista ja yksilöityä rikosepäilyä, jos niitä niin kuin lähdetään rajoittamaan. Ja tämähän ei nyt niin kuin tässä Sesam-ehdotuksessa kyllä mitenkään täyty, koska siis tunnistamismääräys kohdistuisi tässä kompromissiehdotuksessa näihin niin kuin palveluntarjoajiin ja sitä myöten siis lähtökohtaisesti joka ainoaseen käyttäjään, joka sitä palvelua niin kuin käyttää viestintäänsä, jolloin niin kuin, kuten perustuslakivaliokunta sen taisi todeta, niin soveltaminen muodostuisi varsin laajaksi ja yksilöimättömäksi, mikä on aika paljon eri asia kuin tämä niin kuin, että tarvitaan konkreettinen ja yksilöity rikosepäily. Juuri näin. Eli siis varsin perustellusti PeV totesi Sesamin osalta, että Suomen ei se tule tämmöisessä muodossa hyväksyä. Hyvä, mielenkiintoinen tilanne tässä tietysti tulee se, että jos niin kuin EU-oikeus, jos tämä Sesam tulisi hyväksyttyä ja EU-oikeus olisi ristiriidassa niin kuin Suomen perustuslain kanssa, niin kyllähän Eurooppa-oikeus lähtökohtaisesti ottaa etusijan. Kyllä, mutta mielenkiintoisia aikoja eletään ja tämä on kyllä niin kuin lahja, joka jatkaa antamista. Kyllä. Ei ole varmaan viimeinen kerta, kun tästä puhutaan. Ei se varmasti. Taas sitten ja vaikka se haudattaisi, niin se tulee kuin Phoenix lintu taas jossain kohtaa. Just näin. Ja nimenomaan, että tämä CSAM jatkuu käytännössä niin kuin komission presidenttiydestä niin kuin toiseen, niin mun niin kuin ehkä oma vetsi on, että jossain muodossa se sieltä tulee ehkä sitten menemään, kun löydetään tämmöinen kompromissi. Ja se on niin kuin tietyllä tavalla vähän ehkä pelottavaa. Kyllä. No, siirrytään Sesameista apteekkeihin, sillä EUT on myös tässä viimeisen kuukauden aikana antanut ratkaisun nimenomaan apteekeissa tehtävien ostosten henkilötiedoista. Ja nimenomaan kun aikaisemmin puhuttiin 23andMeen liittyvistä geneettisistä tiedoista, niin EUT on nimenomaan tässä Linden Apotheke-tapauksessaan tunnistanut, että niin sanotut pharmacy only, eli pelkästään apteekista saatavien tuotteiden ostaminen, vaikka ne siis eivät olisi esimerkiksi niin kuin reseptilääkkeitä, niin ne muodostavat erityisiä henkilötietoryhmiä koskien niin kuin luonnollisesti ollen täten sinun terveystietojasi. Tämähän on aika jännä ajatus, koska luonnollisesti Euroopassa on niin kuin aika erilaisia apteekkeja ja lääkkeitä ja näitä tuotteita myydään niin kuin hyvin eri tavoin. Ja Suomessa luonnollisesti apteekissa myydään niin kuin hyvin paljon sellaisia tuotteita, mitä niin kuin ei myydä ehkä muualla, mutta joita nyt en erityisesti pitäisi niin kuin lääkkeinä. Että jos nyt ostan kurkkupastilleja, niin en ehkä niin kuin lähtökohtaisesti itse pitäisi tätä niin kuin erityislaatuisena henkilötietona. Mites apteekkarin salmiakki? Niin, no siis nimenomaan niin kuin just tällaiset. Ja sitten niin kuin, ja jos vaikka mennään askel niin kuin pidemmälle, että se, että mä ostan buranaa, niin ei tarkoita niin kuin mun silloisesta terveydentilasta niin kuin yhtään mitään. Että sä välttämättä osta sitä itsellesi. Niin, enkä osta sitä itselleni niin kuin ylipäätään. Että musta on, niin kuin, tää on aika jännä ratkaisu. Mä niin kuin sinänsä ymmärrän sen, että jos sä asioit apteekissa ja ostat niin kuin tällaisia lääkinnällisiä tuotteita, niin siinä on hyvin iso riski sille, että nämä tuotteet kertovat sun niin kuin terveystiedosta jotain. Ja tämä on luonnollisesti sellainen asia, mitä niin kuin apteekkitoiminnassa pitää ottaa huomioon. Mutta se, että niin kuin kaikki lähtökohtaisesti, niin tuntuu vähän oudolta. Kyllä. Ja no, tähän pakinointiin vielä lisäksi varsinainen niin kuin oikeasti mielenkiintoinen asia tässä tapauksessa oli se, että tuomioistuin tunnisti, että myös kilpaileva, tai niin kuin GDPR ei estä sitä, että
että kilpaileva toimija voi sitten niin kuin itse asiassa syyttää toista toimijaa henkilötietojen rikkomuksesta myös niin kuin kiellettynä kaupallisena toimintana. Että tämä on niin kuin ihan niin kuin tämmöinen mielenkiintoinen niin kuin prosessuaalinen seikka myös, mitä nyt EU-teistä tulee. Kyllä, siis mielenkiintoinen tulkinta, ja tuosta voisi ottaa ihan pääaiheeksi seuraavaan jaksoon, vähän käydä sitä läpi. Jos mietitään suomalaisia apteekkeja, tällaiset niin kuin, onko ne luontaistuotteita vai mitä ne on, mitä niin kuin, tavallaan millä apteekit itse asiassa rahan tekee. Niin, kosmetiikkaa aika paljon. Kyllä, just näin. Niin, sellaisen, se on aika vaikea nähdä sellaisiksi niin kuin terveystiedoksi tavallaan, että mitä, mutta mielenkiintoinen keissi. Juuri näin. Jep. Seuraavakin asia varmasti on joskus tulee olemaan kokonainen pääaihe, mutta ei vielä. Lainaan ylpeästi Jukka Longin LinkedIn-päivitystä, koska en itse työkiireiden takia tuonne Cybersecurity Nordic-konferenssiin valitettavasti lopulta ehtinyt. Mutta siis ilmeisesti Max Schrems, ystävämme, oli konferenssissa ollut esiintymässä viime viikolla ja kertoi, että niin sanottu Schrems 3 valitus, joka siis koskee tätä EU- ja Jenkkien välistä Data Privacy Frameworkia, niin se on noin 90% valmis, eli uusi tämmöinen kiva kivi, joka ainoan yrityksen kengässä, joka siirtää tietoja mahdollisesti EUn ulkopuolelle Jenkkeihin, niin pääsee taas miettimään, että miten näitä asioita tehdään, kun sitä kuitenkin joka tapauksessa tapahtuu, niin on varmaan sitten tulossa tässä tarjottimella kohta. Trump ei siis tainnut olla ainut, joka aiheuttaa pientä tämmöistä hienosta hiekkaa EUn ja USA välisen kaupan rattaisiin tässä lähiaikoina. Kyllä. Mua vähän hämmentää, että miten tässä on niinku käynyt. Mä muistan lukeneeni noin 6 kuukautta sitten, että Schremsia oli haastateltu, ja silloin se oli sanonut, että 99%, muistaakseni, että niin kuin ready for filing, niin mitä tässä on niin kuin käynyt? Onko se klassinen, klassinen 90% on helppo tehdä, ja viimeiset prosentit onkin sitten vähän vaikeampia, mutta mitäs Jalmari? Niin, en tiedä. Tätä onhan toi niin kuin kansainvälisten tietojen siirrot niin kuin EU-USA välillä niin kuin sellaista niin kuin tietosuojajuridiikan kultalajia, mutta tietyllä tavalla totta kai tässä tulee aina vaan mieleen sitten se, että voiko tätä tehdä edes oikein. Ja se on niin kuin hankala kysymys ja luonnollisesti. Kysytäänkö Schremsiltä hänen mielipidettään? Mä veikkaan, että tiedän. Mä uskon, että mä voin ehkä arvata hänen mielipiteensä kyllä tähän, mutta niin kuin sinänsä siis Data Privacy Framework on sitä edeltäjiä niin kuin parempi monellakin tapaa ja sillä on niin kuin saatu myös sitä varsinaista niin kuin valvontaa ja oikeusturvaa myös Yhdysvaltoihin. Eli jos tämä nyt on se tapa sillä saada, niin mä en nyt ole ihan varma. Siis mä oon niin kuin nähnyt tämän koko tapauksen enemmän, että nyt ostetaan vähän lisää aikaa. Niin, tämä tulee niin kuin, mikään ei ole muuttunut. Tämä tulee kaatumaan oikeudessa, ja kaikki tietää, että se tulee kaatumaan oikeudessa. Kyse on vaan siitä, että tällä ostettiin pari vuotta lisää aikaa, ja von der Leyen ja kumppanit pysty kättelemään hyvän sopimuksen, ja nyt saadaan taas data liikkumaan. Juuri näin. Mennään kuukauden suosituksiin, jotka nekin ovat liittyvät tematiikkaan. Liittyen erääseen yhdysvaltalaiseen juuri vaalit voittaneeseen henkilöön. Maailmassa on paljon eripuraa ja etenkin paras paikka tälle on Yhdysvaltojen sisäpolitiikka. Mutta tähän liittyen haluaisinkin kaikille suositella HBOlta saatavilla olevaa sarjaa The West Wing, joka kertoo, ja sangen sanoa tämän vielä, että hyvin optimistiseen tapaan politiikasta ja sitä tekevistä henkilöistä ja hyvin niin kuin inhimillisellä tavalla. Puhutaan tavallaan tällaisesta niin kuin 2000-luvun alun, 90-luvun prestige US-televisiosta, jota kyllä itse rakastan suuresti. Kyllä, se on oikein hyvä suositus, ja samalla teemalla jatkaen, niin tällainen kuin The Apprentice-elokuva, ehkä on kuultu, että erään juuri valitun Jenkkien presidentin kampanja yritti estää tätä levitystä. Tämä elokuva siis kuvailee 80-lukua, kun Trump
oli rakentamassa tätä organisaatiotaan ja ehkä hänen oppi-isänä tunnettua juristia Roy Cohnia erittäin hyvin esitetty tässä elokuvassa Jeremy Strongilta, hyvä näyttelysuoritus siinä ja vahva suositus, käykääpä katsomassa leffassa. Jatketaan itse asiassa hyvinkin samalla teemalla. Roy Cohn on nyt selkeästi cool ja pop, koska hän on myös teatterilavalla. Oma suositus on Angels in America, eli siis Tony Kushnerin legendaarinen mestariteos, josta on siis suomennettu versio nyt pyörii Kansallisteatterissa paraikaa. Siinä on myös siis erinomainen versiointi Roy Cohnista. Sen verran voidaan kertoa, että alkuperäisteoshan on 8 tunnin pituinen, siis koostuu yleensä siis se koostuu siis 2 osuudesta, mutta suomalainen versio on saanut luvan tehdä tämän tiivistetysti 4 tuntiin, joka sekin toki on pitkä pätkä teatteria, mutta se on niin täyttä tykitystä, että se ei tunnu 4 tunnilta. Että suosittelen aivan ehdottomasti kaikille. Tämän vuoden osalta liput oli jo, tuossa kun äsken katsottiin, niin vissiin loppuun myyty, mutta keväälle vielä löytyy lippuja, eli kannattaa käydä nopeasti hakemassa liput talteen, koska se oli siis monella tapaa erinomainen teos. No, ja se sai aivan varmasti teossuojaa, siinä oli sen verran. ei ollut muuttuja sisältö tämä. Kyllä. Joo. Voisi lähenee vähitellen loppua, mutta eiköhän me luvata vielä ainakin 1 jakso tässä ennen joululomia tehdä. Palaute on kuitenkin joka tapauksessa tervetulluttua ja sitä voi laittaa perinteisiä kanavia pitkin, eli esimerkiksi X:ssä IT-oikeus nimisellä handlella. LinkedInissä IT-oikeuden yhdistys-sivulle. Sekä sähköpostitse atkcast@it-oikeus.org. Kiitoksia kaikille. Tämä oli erinomainen tapa viettää perjantai-iltaa hyvässä seurassa. Kiitos. Kiitos paljon Teemu. Kiitos. Samat sanat.